tervetuloa part 9. Pienet epilepsiat oli siinä alussa. Tosissaan siinä oli 3 farmausrunia, mitkä kävin tuolla vetämässä. Aikaa noihin meni suunnilleen joku 12 minuuttia. Nyt meillä on tämän seurauksena 19 Largesardia. Ja näitä nyt tuli 36, vaikka me ei näitä tarvita mihinkään. Mutta tämä nyt vähän johtuu siitä, että humanityjä meillä on paljon ja hyvin droppaili. Joten nyt tehdään sellaista hommaa, että otetaan melaa vähän lisää lämää. Shieldia en voi upata, koska ei ole Andrea, joka nostaa sen plus 6 Ascensionilla, niin tehdään nyt vaan näin. Glorious Mela plus 10. Joo. Voitaisiin myös katsoa. Tällainen. Kyllä, War Helmettihän vie twinklejä tosissaan. Mikä meinaa sitä, että Fangborhelm plus 5 on paras mahdollinen Boarhelmi, mikä voi saada. Muistaakseni se vie 9 tai 10 twinklejä total. Mutta ei nyt upota sitä vielä, jos löydettäisiin siistimpi headwear jostain. Vähänkö mä oon kyllä kiintynyt jo tähän. No, mietitään sitä joskus toista. Tässä epissä ihan ensimmäiseksi mennään ja tapetaan Quelaag. Se on tämän mestan bossi. Löytyy tuolta tollasesta tuhkakasasta, mistä jotain noita juttuja tulee läpi. 23 000 soulia tuli, kun part 8.5 juostiin vähän läpi noita ylämestoja ja sitten farmattiin vähän tuolta. Taaskaan ajattelin, että en niitä levelaamiseen käytä. Well, there you are again. I've culled my best picks from my last summoning. Have a look, will you? Vaan ostetaan nyt vaikka tältä kaverilta jotain. Josko otettaisi Demon Great Machete. Ja ehkäpä. Emme kyllä näitä meloja loppujen lopuksi kovin montaa tulla tarviimaan. Tota mä en tarvi. I see. You have a sharp eye for trinkets. Suits me fine. I'll be seeing you. Joo. Katsellaan, jos saatais nää säästettyä vaikka johonkin Sense Fortressiin tai silleen. Nämä 13 000 soulia. Ja matka jatkuu. Täältä tosiaan, jos kiertää kivasti reunan kautta, niin noi kaverit ei agroa ollenkaan. En oo ihan varma, kuinka kaukaa täältä oikeesti pitää mennä, että ne ei agroa, mutta yleensä tulee niitä täältä ihan takanurkasta. Vaihtoehtoisesti voi mennä tuolta toiselta puolelta. Siinä joku on ollut semi-ninja ja jättänyt meille tekstin, jota en mene lukemaan, koska en päässyt sinne ykkösellä. Joo. Kyllä. Quelaag on ensimmäinen boss, jolta saadaan oikeasti boss soulikin sitten. Tämä on Quelaag's Domain. Täällä on tällaisia munakavereita. Munia nyt joka puolella muuallakin. Niistä kohta lisää. Täällä on Fogwall. Sen jälkeen on bossi. Mutta otetaan tässä vähän mosklumppia eka. Ja sitten huikka estusta. Jos olisin muuttunut ihmiseksi, niin tässä kohtaa olisin Man Eater Mildredin summon signi. Tosissaan se auttaa aika paljon tässä battlessa. Ja olen jopa itse asiassa kerran nähnyt, että Man Eater tappaa yksinään Quelaagin ilman, että tarvi tehdä yhtään mitään. Se on kyllä aika rarea. Mutta minä tykkään tästä battlesta. Joten nautiskellaan nyt oikein kunnolla ensin kutskeneista ja
Sitten minä ihan mehuissani hakkaan sitä. Tämä kuulostaa kohta paljon väärämmältä, kun näette, kuka se on. Chaos Witch Quelaag. Tosiaan yksi Isalithin noitasiskoksista. Oop, älä sylje mössöä mun päälle. Joita alkukuvissakin nähtiin. Ei mikään ihan hirveän paha fightti, varsinkin kun meidän mela on ihan järkyttävän sekasin suoraan sanoen. 200 damagea on aika paljon, hehe. Wop, lähetäs vetä. Tosu muhun mitä? Tää paitti on minusta oikein kiva. Tosu. Varsinkin kun täällä saa juoksinilla paljon ja vähän miettiä asetelmia sun muita. Bop. Joo. Tosissaan kellokin neiti ei ole hirveän paha. Oi, hieno hyppy. Kun vähän tietää mitä se osaa tehdä. Pääasiassa noin se liikkeet on tuota laavan syöksemistä. On sillä sitten yksi sellainen Magic AOE, joka yleensä instakippaa, jos siinä on lähellä. Se ei ole tuo, toi on se Melee AOE. Ja sitten sillä on noita miekkaliikkeitä. Yleensä toi kuuma puolisko näyttää aina tekee jotain tolle hämähäkkipuoliskolle ja sitten ne tekevät jonkun hyökkäyksen yhdessä. Joko hämähäkki sylkee, smäidää tai sitten Kellog huitoo miekallaan. Kyseinen miekkahan on Quelaag's Fury Sword, jonka itse asiassa voi tehdä. Quelaagin sielulla, joka me tästä fightista saadaan. Oo, mä olisin päässyt lyömään sitä. Ei kyllä nyt bovilla leikitä. Tässä on itse asiassa sellainen hauska elementti, jota en kyllä nyt näytä, koska on nyt vähän hektistä. Olisi pitänyt tehdä se battlen alussa, mutta en tullut ajatelleeksi. Joo, hienot näkymät oli taas. Että jos tota sen kuumempaa puoliskoa ampuu jousella, niin se staggeraa Quelaagin, koska siellä ei ole poisia. Ei ole vaatteita, niin ei ole poisia. Näinhän se menee. Ei pitänyt rollata lähelle. Aa, mä otin hitin. Nyt on matchikaa. Joo. Tosiaan. Jos seurailee tätä kuumaa puoliskoa ja katsoo, mitä se tossa esimerkiksi taputtaa ton hämähäkin päätä, niin se tarkoittaa, että sieltä tulee laavaa. Ja sitten kun se kumartuu, se tarkoittaa, että tulee Magic AOEta. Ja että ihan kivasti se telegraphaa kaikki noisen liikkeet. Vähän pitää katella vaan, ettei satu nyt laavaan ihan kävelemään ja tai tolleen sen naamalle. Sitten vähän mäiskii näitä sen jalkoja. Taas otettiin vähän hittiä sieltä. Otetaan taas uutta tilaa täältä ja noin. Tules tänne. Elää polta minua. Tää on tää taku, jota mä yleensä tässä käytän. Toivottavasti Toinen hyvä taku on olla ihan tässä pään vieressä. Tuossa vasemmalla puolella. Silloin noi miekan huitomiset menee periaatteessa kaikki ohi. Mielestäni se Melee AOEkin on ihan blokattavissa siitä. Kaikki noi laavahommelit menee ohi. Ainoa oikeastaan sellainen vaarallisempi juttu on se Magic AOE, jos tuossa vieressä seisoo, mutta kun se telegraphaa sen niin hyvin, niin tarvii vaan vähän katella milloin uskaltaa. Se oli vähän siinä tökki tuo movementti minulla, niin melkein tuli melasta naamaan. Ja tästäkö nyt tämä taisi nyt olla Quelaagin loppu? Kyllä vain.
Oikein kiva fightti. Minä tykkään tästä. Sieltä Soul of Quelaag ja varmaan aika kasa souleja. Vielä Twin Humanities. $20,000. Jos summonaa Mildredin ja Mildred selviää hengissä, niin saa vain 10,000 sielua. Noin, tässä meillä on toinen Bell of Awakening ja päästään vähän main storya eteenpäin. Noin, sieltä saatiin Sense Fortressin ovi auki. Tutun näköinen portti pitäisi olla, siellä edessä käytiin puhumassa Siegmeierille, joka myös ihmetteli, että kiinni on, eikä sisään pääse. Mutta nyt senkin questlinea sitten päästään jatkamaan. Mutta ennen kuin lähdetään sinne, niin tutkiskellaan täällä vähän Lost Isalithin alkua, Demon Ruinsseja tuolla, ja kurkataan täältä vähän salaovea. Oh dear, what have we here? Are you a new servant? Kyllä, olen uusi palvelija. But you have no eggs. Ha, no matter. But I have boar helmet. Have audience with our fair lady. I pray that you will mind your manners. Se on Engy tai Engyi. Miten ikinä kaverin nimi sanotaankaan. Pyromanseri, itse asiassa Pyromanser Merchantti, jos kunnolla palvelee tätä Fair Ladyä tässä. Tämä siis on Quelaagin sisko, jonka nimeä ei mielestäni mainita missään välissä peliä, mutta wikissä kyllä lukee, että se on Quelaan. Jälleen kerran yksi Isalithin noita siskoksista alkukuvista. Vähän huonommassa jamassa näyttäisi olevan, kun Quelaag siskon saa. Puhutaan sille ja katsotaan, mitä se ei sano. Ei se sano mitään. Myöhemmin me hankitaan sellainen sormus kuin Old Witch's Ring, jolla tälle voi puhua. Nähdään sen dialogit sitten. Tää on tosiaan Firekeeperi. Pitää tossa tuollaista kivaa bonfireä. Täältä voi reinforsata estuksia. Ja nyt muuten muistankin, että todellakaan ei olla vielä haettu Blighttownista Firekeeper Soulia. Mutta hoidetaan se, kun lähdetään sitä kautta pois. Liitytään vähän Chaos Servantiksi. Noin, sieltä kivat pyromansit. Toi on itse asiassa todella hyvä pyromanseri, jos satut olemaan pyromanseri. Ihan käytettävä koko pelin läpi. Ehkä ihan parhaita pyromanseja kyllä. No niin, nyt olemme Chaos Servantteja. Tälle muijalle voi antaa humanityö. 30 humanitystä se avaa Sortkutin Demon Ruinsseissa. Tää onkaan Demon Ruinsseissa, kai se on Demon Ruinsseja. Jonka seurauksena sitten voi pelastaa Solerin hengen myöhemmin. Mikäli 30 humanitoiselle ei anna, niin Soler kuolee. Tai no, ei välttämättä kuole, me joudutaan tappamaan se, kun se flippaa. Että minusta tuntuu, että saatan offcamissa mennä depseihin ja farmata rottia sen verran, että saan humanityjä tähän hommaan. Koska, no, meillä ei ole tarpeeksi. Sitä paitsi muutama olisi kiva säästää vähän kaikenlaiseen muuhun.
Katsotaanpas vähän jos 13 000 soulia pitäisi suunnilleen säästellä. Tai jos me tehtäisiin vaikka näin. Näin. Niin. Jatketaan tällä. Täältä löytyy lisää näitä Fair Ladyn palvojia ja seuraajia. Nää ei agroa. Tuolla on mielestäni pari alhaalla, jotka kyllä agroaa. Jos niitten antaa hakata sua tarpeeksi kauan, niin saattaa huomata, että sun tsara rupeaa raapimaan päätään. Ja sitten kun kestää tarpeeksi kauan, niin sun pään tilalle kasvaa muna. Saat NS Egghead-statuksen. Jos sen jälkeen menee puhumaan Engyille, mikäli kaverin nimi onkaan, niin se antaa kuren kyllä siihen, ja sen jälkeen se myy pyromänsyjä. Siltä saa muistaakseni Toxic Mistin ja Poison Mistin. Ja Loreniitten takana menee kutakuinkin silleen, että muistaakseni Engy on se pyromanseri, joka kehitti nämä Poison Spellit pyromansyyn. Ja niiden seurauksesta on spekuloitu, että Blighttownista on tullut tollainen myrkyllinen paskamesta. Anyway, täältä löytyy Ceaseless Discharge. Meidän seuraava bossi. Se on ihan mukava kaveri. Se ei edes agroa, vaikka tänne tulee chillailemaan. Se on itse asiassa Isalithin noitien pikkuveli. Aika ruman näköinen ilmestys tuo kyllä on. Ja täältä löytyy Goldhemmed Set, joka on todellakin se armori, jota esimerkiksi Quailana käyttää. Se on Isalithin noitien armori, on hyvät Fire Defenset. Ceaseless Discharge tässä yrittää varjella tätä ruumista ja tätä armorsettiä, ja se flippaa heti kun ne ottaa. Tähän myös tämän boss battle voi käynnistää ihan vain, jos sen tekee elämää on puokkapovilla tuolta tai jotain. Mutta tähän boss battleen on kaksi eri, tai itse asiassa parikin kyllä tapaa voittaa tämä, mutta NS2 tyylisuuntaa on helppo ja halpa tapa, missä ei tarvitse tapella ollenkaan. Joka on ehkä vähän enemmän minusta sellainen niin kuin Loren suuntainen tapa. Ja sitten on ihan vaan se tapa, että tälle kalanaa. Mutta musta nyt tuntuu, että me nyt tehdään se helppo ja halpa tapa, valittakaa jos haluatte, mutta näin mä ajattelin. Eli, let's go. Nyt se flippaa, sitten pitäisi heitellä laavat tohon. Noin. Ja sitten me juostaan. Niin kovaa kuin näistä poarin jaloista pääsee. Juokse, kilpi ylhäällä vielä juosta, vaikka tästä on mitään apua tässä kohtaa. Sinne se löi taakse. Mutta ei väliä, me paetaan tätä. Ei toi hirveän paha bossi varmaan olisi ollut, meidän melassa on sen verran hyvä lämä, että sitä voisi vaan seisoa siinä rollata, kun se lyö, ja sit hakata vähän sen kättä, ja näin ikkäästi, mutta minä tykkään tästä tavasta, koska se on helppo, eikä vie niin aikaa, ja saadaanpa nyt toinen boss battle, kiitos tämän tänne, joten tule Fogwallille ja laita kilpi ylös, ja sitten kattele, kun se epätoivoisesti yrittää hypätä sun perään tänne, ja tuollahan näkyy tollanen aikamoinen kolo. Niin sulla nyt on tässä tää yksi tukikäsi vaan, niin mä nyt hakkaan sen tästä tälleen poikki. Tai ainakin sen verran, että sun ote lipeää. Bye bye. Sinne meni Ceaseless Discharge. Ja näin, laavat lähtivät, kun Ceaseless kuoli. Se oli helppo ja kiva bossfightti. Kun mainitsin, että tämä on minusta enemmän Loren mukainen, niin se nimenomaan johtuu tuosta, koska se todellakin varjelee ton luultavasti siskonsa ruumista. Joku on myös veikannut, että se saattaisi olla ihan itse Witch of Izalith, mutta vähän kyllä epäilen.
Voitaisiin itse asiassa katsoa nopeasti. Mitä Goldhammerin setin sanoo? No kyllä lukee, että Worn by Witch Quailana of Izalith, Mother of Pyromans. Ai tosin, mutta Quailana on se muija, joka me nähtiin siellä. Ihan kiintoisaa. Tuonkaan muut osat mitään. Samaa ne sanoo. Okei. Voitais muuten vaihtaa nopeasti sormus, kun Rusted Iron Ringiä ei nyt hirveästi tarvita. Lyödään vaikka Wolfringi taas sormeen ja otetaan vähän lisää poisia. Voisin myös tässä vaiheessa mainita, kun Depthseissä unohdin, kun napattiin se... Joo, tämä kaveri agroaa, samaten varmaan toi tuolla. Ring of Evil Eye todellakin otettiin Depthseissä, niin... Se on sellainen... Sellainen sormus, että saat HP:tä aina kun tapat jonkun. Siinä oli joku lore takana muistaakseni, olikohan Astoran lore vielä, että joku morson siilasivat sinne sormuksen sisään ja sille. Täällä sitten yleensä ekaa kertaa kun pelaa tulee vähän sellainen WTF bullshit momentti, kun on muutama Taurusdemoni. Mut eipä siinä, Taurusdemonihan on normi mobi. Pullaa vaan yksitellen ja rapee naamalle. No! Kiitämme nyt sitten tästä vähän aitunesia, vai mikä liian hemmetti olikaan, mikä siinä tärähti hetkeksi ruudulle. En tiedä, tuliko tää nyt rekordiin. Okei, nyt mä en yhtään mukana tässä hommassa. No niin, keskitytään vähän. Tapetaan Taurusdemoni. Ainakin juodaan nyt eka vähän. Juodaan mä sanoin. Input lag. Don't kill me, man. Aua. Nää on vähän kovempia kuin se eka Taurusdemoni oli. Kuten ehkä huomaa. Tai sitten mä vaan kusen enemmän kuin silloin. Joo. Veikkaan, että siinä joku aitunesin tapanen välähti. Jos rekordauksessa ei välähtänyt, niin ihan jees. Mutta kyllä nyt kusi tätä pelikokemusta vähän. Joo. Olisin kyllä veikannut, että siinä kuolin, mutta en sitten kuitenkaan kuollut. No niin, jos nyt ihan yritettäisiin vähän paremmin tätä. Yksi arrovi lentää maahan, 3 Taurusdemonia tulee katsoa, että WTF PPQ. Okei. Mä en osu niihin. Olisiko nyt? No, sieltä osuin. Tule tänne. Nää kaverit ei respawnaa, sen takia mä tapan nää nyt. Plus näistä saa kivasti souleja. Eikö meidän lämä nyt... Ei mun pitänyt rollata. Roll! Nyt roll! No jees. Selvisin. Hei, kävelit mun päälle. Mitä atakkeja noi tollaset nyt oikein on? Noin. Siitä yksi Taurus taas nurin. En tiedä, pystytäänkö hakemaan noita itemeitä. Musta tuntuu vähän, että laava tekee meihin tällä base vitalityllä niin paljon lämää, että varmaan instakippailee meidät ennen kuin noille itemeille tuolla päästään. Mutta voin kertoa, että toi lähempänä näkyvä itemi tuossa on muistaakseni... Onkohan se iso Proud Knightin sielu? Stäkkeräsin sut. Mikäs tää tällainen juttu on? Överi melahan tää on. Joo. Näin, taas. Respektiä melalle. Ja toi taempi itemi tuolla sitten on muistaakseni Chaos Flame Ember. Jos Chaos-aseita haluaa tehdä. Ihan kivojahan nuo ovat. Ne emberit ei mene Andrelle, vaan ne menee Vamokselle katakombeihin. Se kaveri käydään katsomassa sitten joskus, kun katakombeihin mennään, mutta sellainen fiilis, että se on kyllä vika paikka, minkä tässä playthroughissa käyn, koska vihaan sitä kyllä melkein sydämeni pohjasta. Ihme stackerit on kyllä.
2 hittiä stackeraa. Taurusdemonit voi mitään. Wiii! Siellä horisontissa näkyy yksi capra-demonikin tuolla, jos joku ehti vilkasta. Luultavasti ei ehtinyt, mutta käydään sekin kohta tappamassa. Ylös uudesta, A-stacker! Kaksi jäljellä. Onhan vaan 2. On 2. Okei. Hyvä. Sinä saat yhden lyönnin. Minä saan 5. Noin. Ja viimeinen voidaan vaan rushia tänne kivasti. Lyös. Lyös kivasti. Oi noin. Sitten minä tulen ja lyön sinua. Hit. Ja hit. Oho, stacker. Ja naps. Ja naps. Ja naps. Pikkasen oli kyllä lähellä, mutta eipäs mitään. Oh, viimeinen pudotti sen. Demon's Great Axe. Olipa ihan hyvä, etten tullut ostaneeksi sitä Shivalta. Shiva ei muuten kyllä sitten enää ole Blighttownissa, koska ei olla enää Cat Covenantissa, vaan Chaos Servantissa, mutta pieni menetys tämä. Ehkä me ei tapeta Shivaa vielä. Tosin pitää kyllä liittyä Cat Covenanttiin uudestaan varmaan, että se ilmestyy taas sinne mettään. Jos me sille halutaan Chaos Blade jossain välissä viedä. Tosin, jos Chaos Bladein teen, niin täytyy kyllä farmata varmaan jonkun verran taas shardeja sun muuta, mutta se on sen ajan murhe sitten. Siihen mennessä niitä kyllä voi jo ostaakin. Mitä? Yksi lyönti stackeraa sinut. Mikä on tämä ase? Nyt kun muistan, niin täällä itse asiassa Kirk invadea, joten en minä tänne jaksa juosta. No. Bone! Joten lyödään vähän ihmisyyttä tiskiin. Ja toivotaan, että kukaan ei meitä tässä invadea. Ainakaan ihan heti. Jos se kirkki saatais ensin nurin, niin sitten kyllä saa invadeata. Ettei ihan turhaan mene humanity hukkaan. Pam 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 pam. Niin kuin näkyy, taurukset ei respannu. Capra kyllä respas. Mutta se nyt onkin vielä helpompi mobi kuin taurus. Tosiaan niin kuin huomaa, niin noin alkupelin bossit on täällä keskivaiheella jo ihan tavallisia vihollisia. Tuosta kun mennään vähän matkan päästä nurkan ympäri, niin siellä muistaakseni näkyy ainakin 6 taurusdemonia. Taurusdemonia, caprademonia. Hän näe maha mulle mitään, kun mä vaan stackeraan niitä 24-7. Okei. Okay. Tämä on ihan kivaa kyllä. Kirkki spavnaa johonkin tähän ihan justiin. Muistaakseni tästä pitää vain ensin juosta ohi vähän matkaa. Come on! Kirksukkaa, tuus tänne! Spavnaas nyt! Dude! Missäs oot? Mä tiedän, että sä oot tässä jossain. Come on! Voin mä kauemmaskin mennä, jos sitten jäin muutaman metrin siitä, että spavnaat. Täällä tosiaan noita kaproja tossa vähän näkyy. Hei, hei! Mikä tää nyt on? Kirk! Come on, man! Ei nyt kyllä näy kirkkiä. Kyllä kummallinen playthrough, tää on kyllä overall.
Voisikohan se johtua siitä, että meillä ei ole vielä Lord Vesseliä. Niin kuin tuolla näkyy tällainen kellertävä bossisumu. Tuolla itse asiassa, onkohan, joo, toi on Demon Firesagen bossisumu tuolla. Sinne ei pääse, koska ei ole Lord Vesseliä, koska Kvynin powerit siilaa ton paikan. Ja muutaman muunkin paikan itse asiassa. Op, melkein putosi. No, ei sitten kirkkiä, sinne meni se humanity varmaan ihan turhaa. Kokeillaan uudestaan sitten, kun tullaan Anor Londosta. Harmi, että oli vähän nyt turha reissu. Mutta ei siinä mitään. Juoksennellaan takaisin ja itse asiassa varmaan kuitataan tää epi sitten siihen. Kaksi bossia oli kivasti. Pikkasen vähän sitä sun tätä muuta. Ja seuraavassa epissä lähdetään kohti Firelinkkiä. Käydään moikkaa Andrea vähän, että saa uppailla meidän sieldiä pikkasen. Ja sitten aletaan suunnistaa Sense Fortressiin. Joo. En nyt vielä ihan tähän jäädä. Mennään edes nyt sinne Chaos Servantille. Dun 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 dun. Quelaax Domain. Kyllä. Itse asiassa voitais kyllä vielä nopeasti puhua Engylle ja katsoa, onko sillä mitään lorea meille. Are you prepared to dedicate yourself to our fair lady? Then I will make available whatever you require. If you need something, ask me first. Oh. Joo. Se myy ainoastaan Servant Rosterin, ei pyromansuja vielä. Mutta se uppaa pyromansuflaivin. There is no time for idle chat. Think only of our fair lady and what she may need. Okay. There is nothing to say to you, except if you lay a hand on the fair lady, you should be prepared to face my wrath. Selkeä. There is nothing to say to okay. You, joo. Except... Todellakin, jos fair ladyä tästä kirveellä huitasee, niin sehän kyllä ykkösellä kuolee ja droppaa sitten Firekeeper Soulin, että jos estusta haluaa tehostella vähän. Mutta tää Bonfire sammuu sitten kanssa sen seurauksena. Koska tietenkään kun ei ole enää Firekeeperia. Täällä on sitten vielä tällainen mystinen seinä. Tässä ei todellakaan ole mitään, vaikka se vähän näyttää siltä. Tähän ilmestyy Kirkin ruumis. Sitten kun sen tappaa 3 kertaa ja Kirkin armorsetin saa sitten kanssa tosta. Mä ajattelin, että se me hommataan, mutta tuskin me sitä käytetään. Anyway, otetaan vähän leveliä lisää, kun taas on hirveällä ja souleja. Olisiko joku... otetaan se Endurance nyt sinne 40, niin saadaan sekin alta pois. Vähän nyt kuluu farmatut soulit, mutta ihan sama. Joo. Tämä näyttää minusta ihan lupaavalta. Vitality kyllä pikkasen pelottaa. No, aina voi rollata. Joten kiitos taas katselusta ja Boar kiittää ja kuittaa. Ja se on moro. Nähdään ehkä ensi kerralla.